100%. Joo, muutsikin lähetteli suruvalitteluja. Ne olisi mielellään tullut, mutta nämä juhlat tuli niin yhtäkkiä. Niin kuulemma. Ihana mekko. Kiitos. Kuka häliö meni kutsumaan Katariina? No kai se nyt sai tulla kutsumattakin. Se Jiri avavaimo. Totta kai se on tervetullut. Lämmöllä muistaa, toihan on ihan suora loukkaus. Käyttäydy nyt. Tajuu, miten toi nainen voi olla niin kaksinaamainen. Äiti ei olisi halunnut, että me riidellään tällaisella hetkellä. No, äiti ei edes varmaan halunnut, että se nainen, joka aiheutti sen kuoleman, on täällä muistelemassa sitä lämmöllä. Pienempää ääntä. No, välitä pätkääkään, kuuleeko toi nainen tai ei. Äidin kuolema ei ollut Katariinan syytä. Päinvastoin siellä olisi voinut kuolla moni muukin, ellei se olisi toiminut. Tosiasia on kuitenkin se, että ilman tuota naista ja sen tanssiaisia me ei seistäisi. Sä varmaan pystyt sietämään Katariinaa sen aikaa, kun tämä tilaisuus on ohi. Luulis nyt, että noin korkeasti koulutetulla ihmisellä nyt olisi vähän enemmän tilannetta jo. Käyttäydy nyt. Mikähän noilla on? Varmaan kuin kukkakriisi. Vassa on tietysti aika kovilla. Mä käyn kysymässä. Mikäs täällä hiertää? Isä ei halua, että Katariina on täällä. Miksi tää on vähän väärä paikka osoittaa mieltä? Mä olisin täysin tyyni ja rauhallinen, jos sä olisit jättänyt naisesi kotiin. Paulun kuolema ei ollut Katariinan syytä. Mä voin kyllä lähteä, jos mun paikalla aiheuttaa pahaa mieltä. On hieno idea. Sä et lähde yhtään mihinkään. Tai sit mäkin lähden. Rauhoittukaa nyt. Äiti on täällä.
Paula muistoa kunnioittain. Joonatan. Paulaa lämmöllä muistaen. Kirja Katariina. Suuresti kaivaten. Heli ja Katri. Kiitos elämästä, jonka kanssasi jakaa sain. Kiitos rakkaudesta, joka elää aina vain. Lasse ja Severi. Se oli kaunis tilaisuus. Kiitos teille. Ei kun kiitos meille kaikille. Tärkeintä, että oltiin yhdessä. Se pappi puhuu tosi kauniisti. Just siitä, miten äidin elämällä oli iso merkitys, vaikka se jäikin lyhyeksi. Kaunis ajatus. Mennään kotiin käyttää kahvit. Sä voisit vähän hiljaa. Äiti varmasti kuuli kaikki keskustelut, mitä se ympärillä käytiin. Ja varmaan kaikki ne riidatkin. Sille tuli varmaan tosi kotoisa olo niistä. Musta tuntuu, että tajuttomanakin äiti oli koko ajan meidän tukena. Niin kuin luulet. No sehän puristi sun kättä ja itki silloin, kun me muisteltiin Annikaa. Ja viimeisenä tekonaan se pelasti Nellan hengen. Paula oli loppuun asti hyvä ihminen. Sinäkin olet sitä mieltä. Mua ainakin lohduttaa se, että pieni osa äidistä elää Nellassa. Isä. Olisi kiva, jos sä sanoisit jotain äidistä. No, siis... Mulla ja Paulallahan nyt ei ollut aina ihan helppoa. Oltiin molemmat jääräpäisiä ja intohimoisia ihmisiä. Tarvittiin tällainen järjetön onnettomuus, että tajusin, kuinka paljon mä välitin siitä naisesta. Mun oli joskus aika vaikea myöntää, että Paula oli mun elämäni rakkaus, mutta nyt en mä pääse koskaan sanomaan sitä sille. Kyllä äiti ties. Tosi kauniisti puhuttu. Kiitos. Rupeako vihdoin omatunto kolkuttaa? Isä, sä lupasit. Mulla nyt on vaan vähän tässä tunteet pinnassa. Ei se mitään.
Tiedätkö tuoda aina arkeenkin juhlaa? Kaikkia aamuprunsseja ja illallisia. Meinaatko te säilyttää ne tuhkat täällä vai? Ei, kun ne haudataan Annikan muistokivelle. Kuka niin päätti? Minä ja Heli. Me ollaan sovittu jo uurnanlaskustakin. En mä oo sopinut mitään. No meidän piti kertoa sulle, mutta kun sulla nyt on näköjään vähän muut jutut mielessä. Paulan tuhkat ripotellaan mereen. Tästä asiasta ei neuvotella.